Arvoisa puhemies, ensiksi haluan kiittää esittelijöitä ja budjetin valvontavaliokunnan puheenjohtajaa hyvästä työstä. Nyt on käsittelyssä 30 vastuuvapausmietintöä vuodelta 2006. Tärkein niistä on komission vastuuvapausmietintö, joka koskee noin 97% EU:n budjetista. Loput mietinnöt koskevat EU:n muita toimielimiä sekä erillisvirastoja. Mielestäni vastuuvapauden käsittely Euroopan parlamentissa tulee kehittää. Budjetin valvontavaliokunta ei voi olla tilintarkastustuomioistuin, vielä vähemmän tilitoimisto. On fyysisesti mahdotonta, että se voi yksityiskohtaisesti tarkistaa 30 yksikön hallinnon ja tilinpidon. Parlamentin on luotettava asiantuntijoihin ja viranomaisten lausuntoihin. Näistä tilintarkastustuomioistuin, sisäinen valvonta ja OLAF ovat tärkeimmät. Kovin yksityiskohtainen tilien ja hallinnon käsittely johtaa vain näennäiseen tarkkuuteen, joka ei lisää luotettavuutta. Vastuuvapauden käsittelyn laatu ei ole suorassa suhteessa tuotettujen mietintöjen lukumäärään. Päinvastoin, kun parlamentti myöntää vastuuvapauden esimerkiksi yksittäiselle virastolle, se saattaa olla liian vahva vakuutus sille, että tilit ja hallinto on hoidettu moitteettomasti. Jos parlamentti todella haluaa vahvistaa osuutta vastuuvapausprosessissa, sen on uudistettava työtapansa. Muuten budjetin valvontavaliokunta hukkuu työmääränsä.